Saa nähdä, että tuleeko tuota Kokkolan reissu, Kokkolan yhteispäivystyn reissu. Mutta tuota, tänä aamuna mulla alkoi tuota kauhea mahakivut ja mä olin kuitenkin töissä ja söin töissä ja lähdin kotiin ja vähän ennen aikoja ruokailun jälkeen. Niin. Tässä on yrittänyt tuota panadolia, grammasta panadolia ottaa vatsasuojelääkettä 2 kappaletta, kun se viimeksi lähti sillä ja tuota, sitten sen puurua, että jos se auttaisi ja kokeilu vaikka mitään, mutta ei auta, niin nyt odotan sä soittua, kun jätin soittopyynnön Kokkolan yhteispäivitykseen, niin odotan tässä puhelua ja ajattelin tämmöisen videon osion ensimmäisen tehdä tässä näin. Ja mutta vähän kipiä ja mua ärsyttää aivan mielettömän paljon, että jos mä joudun osastolle jäädä, niin sehän tarkoittaa sitä, että mun povetraksou reissu peruuntuu kokonaan. Ja onko 2 päivän liput, mutta se ei nyt auta. Ja juhlavuosi ja kaikki. Tosi YouTubeen ja someen, jota kuvannut ja näin poispäin, mutta näillä voi mitään. Ärsyttää ihan älyttömän paljon. Mutta pidän teidät ajan tasalla. Täällä mä oon keskussairaalassa ja eilen tuli ja haima-arvo tuli yli 1000 mittayksikköä ja se on normaali aika paljon yli. Ja tässä, mutta nyt on kivut saanut vähän saatu hallintaan, mutta koko ajan kipulääkettä menee ja nesteyttöksiä menee ja keittoruokia tässä näin. Eiköhän tämän mä säästä, mutta lääkäri lupasi, jos mä huomenna pääsen. Mutta tämä oli taas tämmöinen mun niin oma tuuri, että Povetrak Show 2024, niin juhlavuosi meni pilu. Mistä mä tämän sulle laitan sieltä jostain? Olisin sanomassa, että Povetrak Show 2024 meni, juhlavuosi meni vaan pilalle, kun on tämä sairastuminen, tämä aima tulehusuliin, mutta eihän näille voi mitään. Mutta taas jotenkin niin mun tuuri, tämä homma, mutta ei voi mitään. No, ensi viikolla sitten on paljon tärkeämpi keikka, nimittäin Battle Beast -keikka. Sinne mä menen, vaikka pyörä toisaalta, sinne mä menen. Sinne on pakko päästä, mutta mun kannuri lisänä. Näillä jatketaan ja olkaa kuulleja. Mä päivitän sitten sulta tällainen tietoja videoita ja kun mä pääsen kotiin, niin mä leikkaan vain yksi kokonaisuus videoista. Näitä jatketaan, mutta tosiaankin ei ole kiva juttu tämä, mutta ei näille voi mitään. Täällä sitä ollaan. Yleensä sulla tulee TV:stä, mutta aika tulee sittenkin pitkäksi, eikä jaksa kännykällä koko ajan olla. Saa nähdä, miten nyt huomenna, että pääsen vaan pois. Toivottavasti. Hitto. Ensi viikko on mennessä pakko on kuitenkin tervehtyä. Valtapiisin keikka. Valtapiisin. Täyttä kuutta. Aina lojaali Valtapiisille. Mutta tässä on ollut. Aika näyttää. Nyt ei ole kipuja oikein paljon. Onko painaa? Täyttä painaa. Saa nähdä. Mutta olkaa kuulolla. Yeah.
tämmöistä iltapalaustarjolla ilman pommia. Sitten tuon valittuvan kanssa on sama on proteiinijuus, niitä pitää ruveta syömään itse omassakin kotona. Ja sitten on mehu ja tuolla on iltalääkkeet ja nälästä pitäisi jaksaa aamuasti. Eiköhän. No niin. Iltapala syöty, iltalääkkö todettu. Nyt saa pikkuhun ruveta rauhoittumaan. Ja tuolla tai miesten jalkapallo, mitä mä katon ensin. Mutta tuota, nyt on iltatoimet tehty ja sun muuta. Ja on pikkuhun ruveta odottamaan iltalääkkeen vaikuttamisen aloitusta. Mutta huomenna nähdään. Ja nytkin saatte kuulla, että pääsen huomenna kotiin. Miten menee? Tulkaa kuulla. Toinen päivä käynnistä tänä aamuna ja tänään pitäisi päästä kotiin. Niin lääkäri lupaili vähän, että eilen, että pääsisi tänään kotiin, että saa nähdä. Ja hivut oikeastaan on tosi vähäiset enää, että olen saanut muuta keittoruokia, sun muuta syödä ja näin poispäin. Saanut kuitenkin lääkityksiä, varmaan tulee lääkitykset kotiakin, mutta saa nähdä, että mitä lääkäri sanoo Mutta hyvältä ainakin näyttää ja tuntuu, että ei ole mahaa rupesi toimia ja näin pois päättää. Vessassa muutaman kerran ja syön tuo aamupala ja tuota lääkärin käynti kiertua. Ja tänään istun varmaan puolitoista tuntia, että nyt vaan taas vähän makaa ja TV ei ole päällä, mutta koska isä TV:stä varmaan tuu mitään rikosta, niin en mä edes laita. Isot on odotukset tälle päivälle, että pääsis kotiin. Että saa nähdä sitten, mitä lääkäri sanoo. No niin, nyt on lääkäri kierrolla ja odotan omaa vuoroa, mutta saa nähdä minun tulee. Se on tuota tämmönen jännitys. Saan nähdä, että sanooko, että pääsenkö mä tänään kotiin, että jos pääsen, niin jes. Saan kotiin ja suihkuun ja sun muuta. Mä katsoa, mitä tänään keksi, varmaan ei mitään rikossa, mutta saan nähdä. Mielestäni odotan paljon, että odotan todella paljon sitä, että lääke sanoo, että pääsit kotiin tänään. Eiköhän täällä ole maattua tarpeeksi. Voi näin sanoa. No, rotellaan. Lennonradan lääkäri ei ole vielä tullut. Kannulääkö lähtee irti, katsotaan tuosta. No, en tiedä, tuleeko tulee, mutta pikku vielä vähän suuta kuivaa. Kello on varten yli 10. Eikä sitä kauksia ruokaa. Ja, tai että kun mä odotan todellakin sitä, että mä pääsin tänään kotiin. Se olisi kyllä niin. No, odotellaan edelleen. Joo, lääkäri kävi. Ei kotiuttamista. Ei tänään ehkä vasta maataina. Motivaatio tippui aivan. Aivan täysin. Ärsytys ja suomeksi on tämä vitutus, niin se on niin kuin ultimaattinen. Mitä sitten maantaina, jos mä en pääse maantainakaan? Sehän tarkoittaa sitä, että mä en välttämättä pääse edes Battlebeastin keikalle. Eli se on niin kuin, mä voin sanoa, että se on niin kuin maailmanloppu. Se on niin kuin ihan oikeasti maailmanloppu. Mutta no, pitää vain syystä parantua ja toipua tästä. Parhaani mukaan, mutta tänään sitten usi sekin homma, kun mä olisin nähnyt yhtä äärimmäisen läheistä ja rakasta ja aitoa ystävää, kun on Jyväskyseinäjöltä ja käymässä täällä Keski-Pohjanmaalla. Ja, mutta nyt se onnistuu. Ja toinen ystävä on naapurikunnassa kuin Kaustinen, mutta harmittaa siis ihan
ultimaattisen paljon. Siis harmittaa aivan sikana, että mikä tälle voi. Ja lääkäri, se sama lääkäri, mikä kävi eilen, niin sanoo, että mä pääsen tänään kotiin, mutta nyt se yhtäkkiä puoltaakin tai pyörittää sen, niin what the fuck, voi sanoa näin. Ei voi mitään. Tästä mennään vielä eteenpäin. Kohti patsapisti keikkaa. Patsapisti. Olet paras. Ulkona sataa. Mitä mä teen? Oon tämän kanssa ketkeen ja vessaa välillä ja makaa. Pääsenpä mä äkkiä pois täältä. Ei tää oo mistään kotosi. Vittu mun ärsyttääkö. Se lääkäri lupaa sitä, että mä pärjätään. Mutta en mä pärjäkään. Mutta vasta mä aataan. No, ei voi mitään. Pakko kestää. Motivaatio ja inspiraatio, kaikki ilo ja muut on romahti saman tien, kun sanoo, että et sä pääse kohta maatana ehkä. Ehkä. Ei voi mitään. Sä on siellä. Ainakin jotain hyvää. Ruoka syöty. Ja nyt jälkisuoka mehu. Maistupa lisäaineelle. Hyi. En tiedä mitä oli. Maistupa ei yhtään sinne tuorelle. Sinne lisäaineelle. No ei voi. Vielä ulkon sateelle. Tässä just lopetin tuota Discordissa seurannalta. Pirin taukoa. Tein taas semmoisen My Day-osion tähän väliin. Se liimattiin tuo. Mun hoitaja kävi liimaamassa. Aika vaan löi niin pirun pitkään. Ärsyttää edelleen se, että ei päässyt tänään. Mä olisin niin halunnut nähdä, että mä olen äärimmäisen rakkaan ja läheisen ystävän. Ei voi mitään. Niin, että pitäisikö lähteä käppälään jo. En mä tiedä. Tekis kyllä mieli. Nyt on siitä palaksi leipää, hiiliä. Jogurttia ja mehua ja raitalääkkeitä. Parempaa päin menee koko ajan. Terve. Mä tuossa mietin tuolta. Laitapas vähän tuolta täältä. Tän on se vähän, niin, nyt on parempi. Niin vähän tässä mietin tuota ensi viikkoa, että valmantanalta pääsen kotiin näillä näkymin. Ja siinä on yksi päivä välissä palautua vaan täysin. Ja sitten se pääpäivien pääpäivä niin sanotusti. Eli se on niinku, maanuspäivä nyt sonka, se on niinku, kuitenkin, niin silloin keskiviikkona Patlepiisti esiintyy Lutakon aukiolla ja Lutakon lipassa. Sinne mennään ja täydellä voimalla taas Patlepiistin keikalle ja tavani mukaan taas Patlepiistin keikkari tuoliin taas käytäntöön. Ja mennään niin kuin viimeistä päivää olisin tavan maan päälle, niin ollaan semmoisella. Ja Patlepiistin keikasta niin minä en tingi, että mä menen vaikka kanyylikädeissä. Nämä vaatteet päällä Patlepiistin keikalle. Patlepiisti korolla odottaa muut alapihalla tuolla parkkipaikalla. Sinne mä hyppään keskiviin. Maanantaina ilmeisesti sitten kotia tekemään jotain, katsomaan kuvauskamppeita sun muuta. Ja sitten tiistaina normaalisti töihin. Sitten tiistaina, kun
pääsen töistä, katson kaikki noita kuosvaihvehkeet ja reput sun muut valmiiksi tämän kameran mukaan. Joku ladattu täyteen sun muuta. Sitten keskiviikkona normaalisti töissä 9:00 noin 12-13. Sitten vielä loput kampeet vielä, jos tai sitten mä laitan kaikki aamulla autoon, silloin keskiviikko aamuna ja töistä suoraan töissä vaihan vaatteet ja paltapistin varkut, huppari ja lippis. Ja suoraan töistä Jyväskylään ja sinne hyvin ajoin katsomaan paikka, mikä menee sitten ja valmistautumaan illan keikkaa varten. Ja sitten mennään vähän niin kuin vetsin terällä, että mutta miten sillä menee, mutta täysillä vedetään, niin kuin, täysillä vedetään loppuun asti päätuvasti, syvän päätuvasti. Sen mä voin sanoa paltapistin keikka. Keikka on parasta, mitä vaan mä voin kokea ja viettää vapaa-aikaa, niin se on paltapistin keikka paras, mitä mä voin kokea ja tuntea omissa sydämessä, niin se on kaikista parasta. Paltapisti, nähdään Jyväskylän Lutakon lipassa. Pitää sanoa, että totta kai elämässä pitää olla jokin asia tai joku bändi tai joku asia, minkä auttaa just sinua jaksamaan vaikeina aikoina ja tulevaa vaikeina aikoina eteenpäin. Ja antaa sinulle mielettömän paljon voimaa, joka on päivä ja mulla on paltapiste. Mulla on todellakin paltapiste, kohta 5 vuoden ajan muista kuunnellut ja että mulla on ollut välillä tosi paskoja, siis äärimmäisen paskoja päiviä. Mutta kunnollut paltapiste ja hymyvainen nousi näin ja tullut paljon parempi olo. Ja paltapiste on mun elämän ehkä suurimpia, tai onkin suurimpia ilon ja onnen aiheita. Tulen aina olemaan. Ja nyt mä oon osastolla täällä kanylitkäreissä ja haima tulee just 3. kerran. Mutta mä en epäröi niin yhtään, että meenkö mä niin paltapistin keikalle tai en epäröi hetkiäkään. Ja sinne mennään. Ja tiedän, että siinä on riskit, että mä saan haima tulehuksen sillä reisillä uudestaan. Se on siinä. Mutta paltapisti on sen arvoinen, että mä teen sen harppauksen ja kokeilen taas mennä äärirajoille tai meneekin äärirajoille omassa kestävyydessä ja omassa uskossa ja omassa siinä fanittamisessa paltapistia kohtaan, koska olen lojaali paltapistille. Sen takia olen kiertänyt hemmetin monta keikkaa pitkin Suomia ja tulen kiertämään niin kauan henki pihisee ja näin poispäin. Ja nyt mä menen sitten Lutakon lippaan ja teen sen paltapisti Coca-Cola rituaali, niin kuin mun kertonutkin aikaisemmissa videoissa varmaankin, että mä kerron vielä tässä, että siinä päivänä kun paltapisti esiintyy, niin mä haen useamman pullon 2 pakin Coca-Colaa, juon niitä pitkin päivää ennen keikkaa. Mä käyn vessassa, saadaan hanaa pikkusen auki, että se tyhjentää vatsan niin tuon rakoon ja sitten keikalle. Että mun äärimmäinen maksimi ultimaattinen määrä kofeiinia veressä. Sitten mä heiluun siellä paltapistin keikalle, että riehuu ja mossaa vaikka mitään ja tanssi ja huua ja laulan biisin mukana, niin musiikin ja biisin mukana, niin sanoja, laulan täydellä sydämellä ja äänellä ja kurkkusuorana. Ja sitten se on tyyli, että kun keikka loppuu, tosi hakijamieli tulee ja että ääni on kokonaan pois tai äärimmäisen käheä. Ja mä oon aivan hikimärkänä niin uitettu justiin. Ja sitten mä oon aivan niin niskat aivan niin ihan turrana. Ja sieltä sitten hyvällä viiliksellä kotiin ja kaustiselle. Ja aamulla sitten normaalisti, ehkä torstain päivänä normaalisti, alitalon tilalla Virkkalaan.
Se on mun ensi viikon ohjelma. Te pysytte kyllä varmasti kuulemaan. Mä pidän huolta, että te pysytte kuulemaan. Ja tuota, että nyt tästä on vain tosi korkea porras nousta kovalla, kovalla tahdilla niin tervehtyä näin poispäin. Että mä oon sinne enemmän kuin täysin iskussa keskiviikkona aamuna. Mutta olkaa kuulolla. Nähdään. Moi. Terve. Se olisi huomenna kotiin lähtö. Lääkäri vahvisti sen tänä aamuna, että olisi kotiin lähtö että jes, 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 pääsen huomenna kotiin. Tämän päivän vielä nestetään ja tuosta ne tippaa tänne. Näin. Ja nestettä on tullut hyvin, hyvin tullut lausasta tullut ja kaikki mitataan ja näin poispäin hyvin on mennyt. Näyttää nyt aika hyvää tehdä. Huomenna tosiaankin kotiutetaan ja en tiedä aamusta vaan milloin, mutta katsotaan. Sen näkee sitten. Ja ei muuta kuin sitten, kun saa huomenna paperit käteen ja näin poispäin, niin saa lähteä kävelemään tuonne takapihalle ja mun patsapisti korollaan kohti. Ja toivon mukaan se on siellä, että se eikä ole mitään lappuja. Mä en yhtään tiennyt, minkä mä jätin sen. Muissa siinä oli asiakkaasti, mutta no, katsotaan. Tällaisella. Hyviä uutisia on siis ja on nyt tähän asti ollut ja jatketaan näille ja olkaa kuulolla. Jes, moi. No niin, nyt on sairasta päästy ja se meni torstaista tähän maanantaihin ja sitten olin sairaansa. Ja lähdin katsomaan, että onko mun battlebiisi täällä, mutta kattoko tänne. Täällä se mun rakkaus on odottamassa. Tästä on hyvä jatkaa taas päivää. Kotiinpäin Kauhtiselle. Sanoa, että tämä mun elämän rakkaus, Toyota Corolla vuoden 1991, on torstasta siis seissyt tässä parkkipaikalla. Torstasta asti. Että ei olisi virtoa käytetty eikä mitään ja mikä ei ollut päällä eikä mitään muuta. Mutta kun mä avasin oven ja istuin tähän tai niin laiton käyntiin, starttasin. Niin heti kuule, kun niin sitten Palmuolta, niin heti niin justiin eilen viimeksi ajettu, niin on tää kyllä niin mahdoton auto, että kyllä mä sanon, että tätä parempaa autoa kyllä mulla ei ole ikään ollut, eikä ikään tule olemaan. Tuo on aivan paras auto. Tuo on siis ihan mielettömän paras auto. Mä todellakin rakastan tätä autoa. Terve! Hei hei! Täällä ollaan kotona, niin kuin huomaatte. Mun sekasortan kotiin, mutta täällä ollaan ja vuodeosasto ja kirurginen vuodeosasto jakso takana ja taas on niin sanotusti vaihdettu minun itteeni öljyt ja ilmanpustarin ja raikas ilmansuurantin ja vaikka sun muuta. Niin nyt taas jaksaa taas pitkälle. Ei siinä. Kiitos paljon. Nyt on 200 seuraajaa rikki. Niin kiitos paljon 200 seuraajalle. Kun alkoi viimeksi seuraamaan, kun tuli 200, niin kiitos äärettömän paljon. Olen tosi kiitollinen. Ei mitään. Katsellaan.